Rasmus Lahnavik, huomenna sulla edessä mestisdebyytti, millä mieli siihen? No ihan hyvillä mieli, että kiva päästä pelaa tänne miesten pelejä. No sä oot Kiekko-Vantaa kasvatti, mestisdebyytti tapahtuu kasvattaa seurassa. Tuoko se minkälaisen fiiliksen, että saa debytoida miesten pelissä nimenomaan kasvattaa seurassa? No on se hieno fiilis, että täältä mä kumminkin lähdin Jokereen ja nyt on niinku vähän tullut takaisin, niin on se hieno fiilis. No kerro sun tästä kaudesta hyvää jälkeä. Mä oon tässä liigassa ja koko joukkue siellä pelannut erinomaisen alkukauden. Miten kuvailisit omilla sanoin omaa kautta? No hyvin on mennyt, että tullut ihan hyvin tulosta ja ketjunkaan on mennyt ihan hyvin. No miten sä kuvailisit itse pelaajana, millainen hyökkääjä on Rasmus Lahnavik? Kyllä mä oon sellainen, että mä käyn kovaa töitä ja kamppailen ja haluan niinku tuoda luistelua esille, että se on mun vahvuus työn kautta. No, huomenna pelaat Jokereiden A-juniorin ketjussa, jos näin voidaan sanoa. Siinä on Pavon legenda, jolle Nikander on sun kanssa samassa vitjassa. Mitä teitä voi huomenna odottaa? No kyllä mä uskon, että sellaista taistelua ja kahden suunnan pelaamiset tuodaan sellaista energiaa jäälle. No minkälaisia odotuksia, kuinka paljon tiedät, mitä huomenna on luvassa, kun ensimmäisen pelin pelaat? No en vielä hirveästi mitään tiedä, mutta tulee se varmaan leijona fiilis. No mitä sinut otettiin joukkueessa vastaan, kun Kiekko-Vantaa koppiin ekan kerran saavat? Tosi hyvin otettiin vastaan. Hyvin mieleen. Jees, kiitos Rasmus ja tsemppiä huomisen. Kiitos.